Rutiinit tuo turvaa, mutta toisto tappaa. Sen takia mä yritän pitää itteni hereillä joka päivä tekemällä jotain vähän toisin. Seuraan viivoja kurkin luukkuihin. Tuus kattoo mitä täällä on. Tää oli jännittävä löytö. Kuuntelen ääniä. Taasko mä oon täällä? Mä yritin seurata karttaa, joka ei oo karttaa. Lähetään. Tän seurata jotain väriä. Aikoinaan orassia seuraamalla mä päädyin napatanssijoiden pikkujouluihin ja kerran on päätynyt Yhdysvaltojen korkeimman oikeuden lautamiestilaisuuteenkin. Nyt tänään me seurataan punaista. Täällä on ihan liian pimeetä. Te ette näe yhtään mitään, mutta tää on aika hieno komero. Vaihdan perspektiiviä. Tulee muuten muistoja mieleen, kun lapsena on roikkunut sille, että äiti mulle ei mitään tekemistä. Näyttää siltä, että on kauhean turhautunut, mutta ei ole yhtään. Tässä on tosi mukava roikkua. Vois melkein nukahtaa. Ehkä mä vedän tän päälle.